Tervetuloa Maavara-kanavalle. Tällä kanavallahan me tutustutaan maatilojen riskihallintaan ja varautumiseen. Ja tänään me ollaan täällä Kuopion pelastuslaitoksella ja lähdetään juttelemaan vähän siitä, että miltä se maatilojen varautuminen näyttää pelastuslaitoksen näkökulmasta. Moikka Antti, tosi kiva, että päästiin tänne pelastuslaitokselle sua jututtaan. Mulla on itsellä ihan ensimmäisenä sellainen ajatus, että jos sattuu vaikka tämmöinen tulipalotilanne ja sinne joudutaan soittamaan sit palokunta-apuun, niin mitä te toivoisitte siinä vaiheessa, kun te olette sinne tilalle saapumassa, että mitä siellä olisi, jos siellä on vaikka isännät paikalla, että mitä tietoja te saisitte sieltä maatilalta? Erittäin hyvä kysymys ja tervetuloa pelastuslaitokselle. No, lähtisin ekana pari askelta taaksepäin. Mehän ollaan lähtökohtaisesti aina myöhässä, kun meiltä autot lähtee tallista. Ja tilannehan on totta kai välillä näin, että meille tulee hätäkeskuksen kautta hälytyksiä ja sitten me lähdetään menemään. Ja siinä kohtaa sitten niin meitä todennäköisesti soitetaan ja kysytään lisätietoja sitä kohteesta. Niin silloin kannattaa vastata. Voi tulla tuntemattomasta numerosta se puhelu ja antaa meille ne lisätiedot. Me todennäköisesti kysytään ensinnäkin, että ne tarkemmat tiedot siitä kohteesta, mikä se pinta-ala on siellä, paljonko siellä on eläimiä, mikä se todellinen tilanne on. Onko sitä paloa saatu rajoitettua johonkin vaikka palo-osastoon. Ja kun me tiedetään sitä, kuinka paljon eläimiä siellä on, tai onko peräti ihmisiäkin, mitä pitää pelastaa, me osataan hälyttää lisäapua vielä enemmän. Se voi olla jonkinlainen shokkitila varmastikin päällä tilan omistajille siinä kohtaa, jotakin ikävää sattuu, niin kannattaisi olla semmoinen maatilan turvallisuuskansio, josta voi katsoa pelastussuunnitelman, johon on listattu ne kaikki keskeisimmät tiedot. Koska kun ihmisellä on paniikkitilanne päällä, niin ei hän välttämättä enää muista kotiosoitetta. Niin sitten voi katsoa, että mikä se meidän osoite on, paljonko meillä on eläimiä. Ja sitten kun meillä ensimmäinen yksikkö saapuu kohteeseen, niin voi antaa sen kansion sinne ja näyttää, että tuossa meillä esim. Menee palo-osasto, johon voidaan tehdä sitten rajoituslinjaa. Tilalla havaitaan, että nyt siellä on tulipalo. Ja toivon mukaan se on tullut vaikka tekstiviestillä, eli suositeltavaa on pelastuslaitoksen näkökulmasta, että siellä tilalla olisi teknisissä tiloissa sekä myös siellä tiloissa, missä ne eläimet on. Jonkunlainen hälytysjärjestelmä, josta tulee vaikka yöaikana tekstiviestillä hälytys, että siellä on vaikka nyt teknisen tilan lämpötila noussut tai siellä on savua tai siellä eläintiloissa on savua, jolloin pystytään aloittamaan tarvittava alkusammutus ja eläinten pelastaminen heti. Koska jos se jää pelastuslaitoksen niin tehtäväksi, niin todennäköisesti vahingot on erittäin iso. No tietysti kun on rakennus rakennettu, niin rakennusmääräysten mukaiseksi ja pelastusviranomainen on myös siinä yhteydessä hyvin todennäköisesti antanut sinne niin kuin omia niin kuin määräyksiä, ohjeita, suosituksia ja myös palotarkastuksilla on katsottu niitä tiloja läpi. Eli siellä on käsisammuttimia, siellä on pikapaloposteja, siellä voi olla myös tämmöisiä jonkinlaisia automaattisia sammutusjärjestelmiäkin vaikka teknisiin tiloihin laitettu. Eli siellä voi olla vaikka tämmöinen lämpösulake tai muu, että kun tietty lämpötila ylittyy, niin sen jälkeen sieltä sammutus alkaa. Mutta haluaisin myös alkusammutuksen lisäksi korostaa, että miten ne eläimet saadaan pelastettua. Omaisuuttahan saadaan hommattua lisää, mutta mietitään ihmisiä ja eläimiä. Ensin ihmiset ulos ja sitten eläinten pelastaminen. Rakennus voidaan menettää, eläimet voidaan sijoittaa muualle ja rakentaa uusi rakennus. Tilojen omistajahan tuntee ne omat eläimet ja reitit parhaiten. He ovat siellä toivon mukaan ensimmäisenä paikalla, niin he tietävät, mitä reittejä pitkin ne eläimet kannattaa evakuoida ja onko kenties tämmöisiä jotakin tiettyjä eläimiä, mitkä kannattaa pelastaa ensin. Että ne voi olla niin arvoltaan sitten isompia. Aivan, toikin on taas kun mietitään sitä jatkoa sitten siitä, niin se eläinten arvo, että jos siellä on pitkä jalostustyö tulossa, sitä menetetään, niin tässä on riskiarviointi, että mitkä sijoitat lähimmäksi jotain ovea, että saat ne sieltä ulos. Ja onko myös huomioitu ne reitit, poistumisreitit, joita pitkin nämä eläimet pitäisi saada pois. Että siellä ei ole vaikka semmoisia vanhoja rautaportteja, mitkä on ruostunut saranoista kiinni, eikä ne aukea, kun ne tarvitaan. Niitäkin täytyy, vaikka ei eläimiä siirrä ulos, niin ainakin kokeilla, että portit toimii. Ja tähän koskee myös sitten, kun pelastuslaitos tulee paikalle. Meidän täytyy tietää, mitä reittejä pitkin eläimet evakuoidaan. Ne voi olla semmoisessa infotaulussa sinne maatilan
pihalla. Tai meille kerrotaan sitten, että mitä reittejä pitkin ne evakuoidaan ne eläimet. Mutta jos me ei tiedetä, mitä reittejä ne on, niin se hidastaa meidän toimintaa. Ja myös sitten ne täytyy ne reitit olla toimintakuntoisia. Eli jos ne on ne rautaiset ruostuneet portit, niin niiden murtamiseen menee aikaa, pahimmillaan ne ei aukea ollenkaan. Infotaulu kertoo olennaiset tiedot siitä tilasta. Se kertoo, mitkä on ne eläinten pelastusreitit, eli mitä pitkin eläimet saadaan sieltä rakennuksesta ulos. Siellä on alkusammutuskaluston paikat. Siellä voi olla merkattu myös palo-osastoon joissakin tapauksissa. Ja jos on vaarallisia kemikaaleja tai jotain muita, niin totta kai tietysti lakisääteiset määräykset ja muut koskee niitä, mutta nekin on hyvä merkitä. Ja myös sitten, että jos ne eläimet joudutaan evakuoimaan, niin mihinkä ne sijoitetaan, niin sekin olisi hyvä merkitä karttaan. Sellaiset perustiedot, joilla päästään alkuun. Mistä tämmöinen infotaulu kannattaisi löytää? Jos on siellä navetan sisällä, niin auttaako se paljon siinä vaiheessa, jos navetta on tulessa? No, ei se siinä kohtaa. Tietysti toimintamalleja on monenlaisia. Voihan niitä olla vaikka parikin kappaletta. Voi olla pihalla semmoinen yleistaulu, mikä antaa niin yleisjutut. Ja sitten löytyy jostakin vaikka tilan turvallisuuskansiosta tarkempi kuvaus. Voiko maatilat huomioida jotenkin niin kuin pelastuslaitoksen henkilökuntaa muuten, esimerkiksi teidän työturvallisuutta siellä maatilalla? Voi. Ja yksi helpoimmista tavoista tähän puututaan palontarkastuksella ja ohjeistetaan, että annetaan myös korjausmääräyksiä. Niin maatiloilla on paljon erilaisia myrkyllisiä kemikaaleja, on kaiken maailman happoja ja muita aineita. Mietitään tulipalotilannetta, niin olisi ensiarvoisen tärkeää meidän pelastushenkilöstön työturvallisuuden kannalta, että siellä ulko-ovessa on merkintä, että siellä on vaikka kaasuja. Jos siellä on kaasupulloja, myrkyllisiä kemikaaleja, niin me tiedetään sitä, minkä tyylisiä aineita ja kemikaaleja siellä on, että me voidaan huomioida se, koska se vaikuttaa meidän toimintaan ja meidän työturvallisuuteen. Tulitöitä, jos tekee, niin vakuutusyhtiöiden suojeluohjeet ja kaikki muut turvallisuusohjeet ja määräykset on syytä tarkistaa. Että tyypillisimpiä tapauksia voi olla, ja mitä Suomessakin on ollut. Eli siellä kun on vesiputki mennyt jäähän, sitä alkaa talon oma väki niin kuumailman puhaltimalla lämmittelemään. No voi olla, että vesiputki aukeaa kyllä, mutta sitten se on johtumalla se lämpö mennyt sinne seinän toiselle puolelle ja siellä on sitten alkanut tulipalo ja ei ole välttämättä ilmoituslaitteistoa, niin tilanne voi edetä hyvin nopeasti ja seuraukset ovat hyvin arvaamattomia ja jopa korvaamattomia. Evakuointi on semmoinen, mikä on hyvä muistaa. Sitä ei ehkä välttämättä ensi alkuun tule ajatelleeksi, mutta evakuointihan voi liittyä sota-ajan tilanteeseen, eli sota on jo päällä tai sitten on sodan uhka ja evakuoidaan alueen. Mutta se voi liittyä myös metsäpaloon. Eli jos sattuu olemaan sillä tavoin se tilanne, että maantieteellisesti sijoittuu se tila, että se metsäpalon myrkylliset savukaasut tulee sinne tilaa kohti, niin voidaan joutua evakuoimaan ne ihmiset ja eläimet. Niin pitäisi miettiä se kuljetuskalusto ja myös sijoituspaikka, mihinkä ne eläimet voidaan sijoittaa. No, tämä seuraava kommentti koskee ihan sekä lopettaneita maatiloja tai sitten jo käytössä olevia. Eli maatiloilla on näitä isoja ja aika syviä lietealtaita. Ne on hyvin tyypillisiä pelastustehtäviä, eläinpelastustehtäviä, niin kuin pelastuslaitokset, että siinä on joku tuotantoeläin tippunut altaaseen. Mä aina miettinyt, että miten se itse asiassa pääsee. Siellä yleensä on puutteellinen aitaus. Okay. Niin jos on käytössä oleva maatila, niin aitaus pitää tarkastaa, että se on kunnossa ja riittävän vahva. Jos on sitten maatila, mikä ei ole enää käytössä, niin se voi täyttää vaikka maa-aineksella tai muulla tarkoituksenmukaisella tavalla sen tyhjän lietealtaan, että sinne ei voi enää ihmiset eikä eläimet. Voihan olla, että sinne joku marjanpoimijakin tai muu eksyy vahingossa sitten. Jos on tämmöinen todella vanha maatila, koskee myös vanhoja kaivoja ja muuta. Sehän on semmoinen asia, mitä käytetään myös muuhunkin toimintaan, pelkästään, että ihmiset ja eläimet juo ja käy suihkussa. Mitenkä toimitaan siinä tilanteessa, jos sattuu tämmöinen iso tulipalo siellä navettarakennuksessa tai muissa lähikiinteistöissä, niin olisi hyvä miettiä pelastuslaitokselle jo valmiiksi, että onko lähialueella minkälaisia niin vedenottopaikkoja, mihin pääsee niin pelastuslaitos omalla raskaalla kalustolla. Kyllä meillä pelastuslaitoksella on hyvät kartat, on ennakkoon mietitty, mistä me saadaan vettä, mutta kun Pohjois-Savonkin alue on iso ja muutenkin Suomi on hyvin iso, paikkoja on paljon monenlaisia, ne voi ne yksiköt tulla niin kuin vähän kauempaakin.
niin hyvä on niin kuin tietää, että tämmöisiä paikkoja löytyy, niin voi heti kertoa meidän yksiköillä. Voidaan vaikka suoraan ohjata jo matkalta osa. Käytännössä minkälaisia paikkoja? Semmoisia paikkoja, mitkä on myös talviolosuhteissa sellaisia, että sinne pääsee, että ne on aurattuja teitä, sinne pääsee niin kuin raskaammalla kalustolla, eli isoilla kuorma-autoilla. Ja mielellään hyvin lähelle sitä vettä. Ja voidaan joko moottoriruiskulla pumpata sitä vettä sinne meidän autoon, tai sitten me voidaan imeä suoraan, jos ollaan tarpeeksi lähellä. Kannattaa kävellä niissä omissa tuotantotiloissa ja ottaa vaikka ulkopuolisia asiantuntijoita, vaikka pelastuslaitokselta palotarkastaja tai paikallinen palomestari mukaan. Ja että hei, käydäänkö katsomassa meidän tiloja, olisiko jotakin asioita, mihin voidaan kiinnittää huomioon. Kyllä meiltä saa. Me ollaan sitä varten. No tuleeko sulle mieleen jotain? Tulee. Otetaan tästä. Mä katson, mulla on 11 minuuttia on mennyt ja jälkispiikki tarvitaan. Noniin, sieltä saatiin taas aimopläjäys tietoa varautumisesta ja olen ainakin itse huomannut sen, että mitä useampia asiantuntijoita haastattelee, niin nämä asiat myös kietoutuu yhteen. Mutta lisätietoja voit lähteä hakemaan sieltä meidän nettisivuilta maavara.savonia.fi. Sieltä löytyy online-opas ja varautumissuunnitelmapohja, minkä avulla sä pystyt laittamaan oman tilan asioita kuntoon. Ei maksa mitään eikä tarvii rekisteröityä. Käy kattoo ne sieltä ja pistä myös tää kanava tilaukseen. Näitä videoita tulee viikoittain ja tuolla kanavalla on jo valmiina odottamassa monta hyvää asiantuntijahaastattelua, josta sä saat lisäapua sun oman tilan varautumisen kuntoon laittamiseen.